Eli näkyykö nyt linjoilla tämä isona kuvana tämä meidän kansilehtiesityksessä? Kuitatkaa sen verran. Näkyy. Kyllä näkyy. Kyllä. No niin, hyvä. Okei, eli mulla on nyt tämä esitysmoodi päällä, niin en näe sitten teidän puheenvuoropyyntöjä, mutta tehdään sillä tavalla, että me tuossa Kristinan kanssa käydään tämä kyselytutkimuksen tulokset ensin läpi ja otetaan sitten kommentit ja kysymykset sitten tähän loppuun. Ja tosiaan niin nyt on tarkoitus käydä vähän läpi tätä meidän kyselyä. Eli Nihaki on toteuttanut nyt tuossa 25 vuoden alussa tämmöisen kyselytutkimuksen alueen yrityksille, ja tähän valittiin sitten tämmöisiä kasvuyrityksiä, katsotaan kohta tarkemmin. Mutta tämä antaa aika hyvän kattavan kuvan näiden meidän paikallisten yritysten kasvutavoitteista ja investointisuunnitelmista ja koulutus- ja työvoimatarpeista. Ja aika hyvin saatiin vastanneita tähän, erityisen hyvin johtuen siitä, että kontaktoitiin yrityksiä suoraan ja sillä tavalla relevanttia tietoa tämä meille. Tämä olisi tarkoitus sitten jatkossa toteuttaa vuosittain. Tämä esitys pistetään kaiken varalta talteenkin, että jos joku haluaa tätä katsoa sitten myöhemmin, niin se osallistuneille tiedoksi. Mutta sen pitemmittä puhetta, niin mennäänpä näihin tuloksiin, että mitä näistä voidaan tulkita. Eli tuossa tuli jo vähän mainittua, eli tämä kyselyn tausta, niin päätettiin toteuttaa, koska meillä ei ollut ihan semmoista ajantasaista tietoa, että minkälaisia investointisuunnitelmia, kasvuodotuksia, rekrytointi- koulutustarpeita yrityksillä on. Toki tietenkin ollaan yritysrajapinnassa, työskennellään joka päivä ja yrityspalveluilla on sillä tavalla hyvä fiilis, mutta se, että tämmöistä niin kuin dataa niin kuin, ja kyselyä ei ole pitkäänkään tehty, niin päätettiin tämä nyt sitten sen takia tehdä, että saataisiin tämmöinen niin kuin yleiskuva tässä tämmöisessä vähän murrosvaiheessa tässä taloustilanteessa. Eli kyselyyn valittiin 25 yritystä ja tämmöistä kasvuyritystä, eli siinä oli kriteerinä, että piti olla yrityksessä kasvua enemmän kuin prosenttia, henkilöstöä yli 5 ja vähemmän kuin 250 ja sitten yrityksen kotipaikka niin hakijalueella, niin Lahapervi, Sievi, Reiservi, Pyhäjärvi, Kärsämäki, Oulainen. Ja kysely tosiaan tehtiin puhelimella ja sen takia sitten vastausprosenttikin oli noin huikea, kun 75%, eli saatiin 92 yritystä vastaamaan tähän, joka on niin kuin erinomainen tulos kyllä. Ja tässä nyt näitä ensimmäisiä tuloksia, niin tämähän nyt oli kaiken kaikkiaan tosi positiivinen kuva. Ja kysyttiin tätä kasvuhalukkuutta, niin 41% yrityksistä odottaa liikevaihdon kasvavaa ja puolet odottaa sen pysyvän ennalla. Eli tätä voisi myös toisinpäinkin lukea, että vain 8% ajattelee, että olisi vähän supistumisen tiellä. Eli kaikki on samoissa tai kasvamassa lähestulkoon näin. Ja tietenkin tässä on vielä suhdanne painaa, mutta varmasti on nyt valoa tunnelin päässä ja sitten yritykset tavoittelee kasvua tai markkinoinnin ja uusien investointien kautta. Sitten tämä oli erityisen positiivinen uutinen, että 66% suunnittelee investointi- ja kehittämishankkeita tulevalle vuodelle ja tiedossa olevat investoinnit kohdistuvat pääasiassa koneisiin ja kalustoon ja samoin ohjelmistot, automatiikka, tekoälyn panostaminen nousee siellä kehittämiskohteena. Mutta tämä vaikuttaa siltä, että meidän alueella yrityksillä on aidosti halu kasvaa ja kehittää toimintaa nyt tulevana vuonna.
Sitten tässä kysyttiin vielä, että tätä yrityspalvelua, että minkälaista tukea tähän niin kuin kasvun tielle tarvitaan. Ja tämäkin oli aika ilahduttavaa, että niin kuin huomata, että tässä niin kuin, meidät on tunnistettu sitten yrityspalveluorganisaationa sillä tavalla alueella, että 68% niin kertoo tarvitsevansa Nihakilta tukea ja tässä sitten oli vielä tarkempaa vähän listausta siitä, että minkälaista tukea. Eli investointitukihakemusten täyttöä, erilaisia rahoitusmahdollisuuksia, tietoa tosiaan rahoitusvaihtoehdoista, tukimuodoista, konsultointia liiketoiminnan kehittämiseen, strategiatyöhön apua, yhteistyöverkostojen luomiseen, IT-koulutukseen, työntekijöiden osaamisen kehittämiseen, myyntikoulutukseen, no joo, ely-hakemusten, eli tämän byrokratian niin rattaisiin niin tarvitaan apua. Ja niin, eli näitä tämmöisiä tukeen niin kuin liittyviä kysymyksiä ja miten investointeihin ja erilaisiin investointeihin ylipäätään on mahdollista saada tukea ja verotukseen liittyviä kysymyksiäkin oli mainittu siellä. Mutta että hyvin laajasti ja juuri sitä perustyötä, mitä meidän yrityspalvelut niin kuin tyypillisesti tekeekin, että siinä mielessä niin kuin toisaalta ei yllätä nämä, mutta hyvä nähdä, että tuo on meidän yrityspalvelut, neuvontapalvelut niin kuin nähdään niin kuin hyödyllisenä apuna tässä kasvussa. Ja sitten rekrytointitarpeita, eli tämähän on myös erityisen positiivinen juttu, eli yli 60% yrityksistä ilmoittaa, että heillä on rekrytointitarpeita. Ja näitä tehtäviä ja ammattinimikkeitä, jotka nyt on niin noussut tässä, niin on aika sellaisia perinteisiä ja aika tyypillisiä niin meidän alueen niin elinkeinoelämän niin näkökulmasta. Eli meillä on paljon valmistavaa perus niin kuin tekemistä yrityksissä, niin siellä haetaan sitten hitsaajia, CNC-koneistajia, sähköalan työntekijöitä, koneenkuljettajia, tuotantotyöntekijöitä. Sitten on myyjät, kokit, kirjanpitäjät, projektipäälliköt. Mutta me ollaan nyt sitten ollaankin seurattu niin hakkina näitä erikseen vielä sitten kuukausittain raportteja, että mitä työtehtäviä meillä on tällä alueella auki. Ja se niin on niin kuin tärkeää siitä viestiä päättäjille ja meidän koulutusorganisaatioille, että minkälaisia työntekijöitä täällä tarvitaan. Mutta rekrytointitarpeita nyt selkeästi on. Ja kausityövoimalle on lisäksi tarvetta ja työsuhteiden pituus vaihtelee. Ja pyritään hyödyntämään myös oppisopimuksia ja tämä oppilaitosyhteistyötä, niin se koetaan tärkeäksi ja sitä haluttaisiin vielä varmasti sitten niin kuin vahvistaa. Siitä Kristiina varmaan kertoo enemmän. Ja niin. Rekrytointien toteutus riippuu tietenkin taloustilanteesta ja miten sitten niin kuin hankkeet etenee alueella. Ja sitten tämä ehkä oli tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin vielä erityinen yllätys tai positiivinen sellainen tai oikeastaan tämä muutostrendi, mitä tämä niin kuin tulos meille kertoo. Eli yli puolet yrityksistä olisi valmis palkkaamaan ulkomaista työvoimaa ja me satuttiin kysymään tämä sama kysymys silloin noin 7 vuotta sitten ja silloin vain 16% oli valmis palkkaamaan ulkomaista työvoimaa. Eli tässä on niin selkeästi tapahtunut alueella jonkunlainen muutos, positiivinen sellainen, eli että tämä kulttuuri on niin kuin muuttumassa ja niin kuin nähdään nyt tätä ulkomaisen työvoiman potentiaalia alueella ihan eri tavalla kuin vielä vähän aikaa sitten. Ja
Tosiaan osaajia tarvitaan teollisuuden, rakennusalalla ja logistiikan alueelle erityisesti, mitä tuossa aikaisemminkin noita mainittuja työnimikkeitä oli, niin niistä voisi päätellä. Ja erityisesti kuljetusala nyt tällä hetkellä kärsii sitten eläköitymisestä ja taas toisaalta sitten hoiva- ja palvelualalla tuo osaajapula on helpottunut. Ja tuossa vielä noita listattu tuossa noita samoja tarpeita, mitä nyt tuolla työvoimapuolella tällä hetkellä on näköpiirissä. Mutta tämä on niin kuin positiivinen viesti, että varmasti tämä osaajapula ja sitten toisaalta tämä halukkuus sitten tähän ulkomaisen työvoiman hyödyntämiseen niin on sillä tavalla niin kuin, kulkee käsi kädessä, että se tulee olemaan varmaan se tulevaisuuden osaratkaisu siihen niin kuin osaajapula-ongelmaan. Sitten varmaan Kristiina voisi kertoa vähän näistä. Meillä on tosiaan ollut tämmöinen rekryhankekin, niin joka on auttanut yrityksiä sitten näissä rekrytoinneissa, Rekry Plus-hanke, ja Kristiina on toiminut siinä projektipäällikkönä ja on nyt niin kuin jo pitkään kiertänyt meidän alueen yrityksiä ja näitä työvoimatarpeita kartoittanut ja niin kuin ihan niin kuin, yrityskohtaisesti ja auttanut sitten näissä rekrytoinnin haasteissa meidän alueen yrittäjiä, ja sillä tavalla niin kuin Kristiinalla on erittäin hyvä kuva muodostunut nyt siitä, että mitä se käytännössä, minkälaisia tarpeita tällä hetkellä siinä asiakasrajapinnassa on. Tässä oli sitten näihin rekrytointiasioihinkin liittyviä kysymyksiä. Ole hyvä, Kristiina. Kiitos. Tämän kyselyn pohjalta ja myös Nivalan yrittäjien aamiaistilaisuuden pohjalta niin järjestettiinkin jo lisäksi tämmöinen työnantajien kuulemistilaisuus, ja sen tulokset on ihan linjassa tämän kyselytutkimuksen kanssa. Tämä kuulemistilaisuus oli vasta tuossa viime viikolla 25. päivä ja siellä sitten saatiin kuulla lisää näitä ajatuksia, että millä tavalla alueen yritykset tahtoo tukea ja millaisia haasteita heillä on rekrytoinneissa ja osaavan työvoiman saamisessa. Siitä on julkistettu 10 tänään niin artikkeli, ja siellä on yrittäjien kommentteja ja sitä asiaa kirjattu ylös, että mitä siellä keskusteltiin. Ja se artikkeli on sekä Nivalan työllisyysalueen sivuilla että Nihakin viestintäkanavissa. Mutta tästä, että millaista apua yritykset voivat saada rekrytointiin, niin sellaista kuin he tarvitsevat. Eli me Marjon kanssa, jotka ollaan tässä Rekry Plus-hankkeessa, niin me jalkaudutaan yrityksiin ja mennään sinne tyhjän paperin kanssa ja kysytään, että mitä te tarvitsette. Ja ylipäänsä saadaan nämä kontaktit eri suunnista. Yrittäjät ottaa joko itse yhteyttä tai sitten yrityspalveluiden kautta tulee viestiä, että siellä olisi rekrytointitarpeita. Ja sitten kun me mennään tapaamaan työnantajia, niin sitten tarkistetaan, että mitkä heidän tarpeet on. Eli monesti lähdetään siitä, että lähdetään sanottamaan niitä tarpeita ja siitä tekemään sitten työpaikkailmoituksia. Ja yksi sellainen asia, mikä on ollut mielenkiintoinen oppia tällä alueella, niin on se, että täällä on aivan huikean upeita yrityksiä, jotka on niin vaatimattomia, että he ei korosta niitä omia hyviä puoliaan. Että tässä kohtaa sanoisin, että vaatimattomuus ei kyllä kaunista silloin, kun halutaan hakea hyvää työvoimaa, vaan me ollaan Marjon kanssa sitten autettu näkemään, että millaisia huikeita työmahdollisuuksia ja oppimisen mahdollisuuksia just siinä yrityksessä on, jos sinne tulee töihin ja sanottamaan niitä yrityksen vahvuuksia, jotka on monesti niille yrittäjille ja siellä pitkään jo töissä olleille aivan itsestäänselvyyksiä. Mutta tämmöinen ollaan havaittu. Että pitää olla koukkuja, koska tosiasia on se, että tällä alueella kilpaillaan työvoimasta ja kaikki pienemmät paikkakunnat kilpailee aivan erityisesti kasvukeskusten kanssa osaavasta työvoimasta.
niin sen vuoksi on hirmu tärkeää, että ne hyvät puolet ja mahdollisuudet täällä olevilla yrityksillä, että mitä kaikkea niin kuin työntekijä saa ja miksi kannattaa tänne tulla, niin ne kaikki kannattaa nostaa jo noissa työpaikkailmoituksissa esille. Ja tietenkin myös sitten yrityksen markkinoinnissa ja nettisivuilla ja noin, mutta me keskitytään tähän työpaikkailmoitusten laatimiseen ja rekrytointiprosesseihin tässä hankkeessa niin yhdessä yritysten kanssa. No, sen jälkeen, kun on sanoitettu työpaikkailmoitukset, niin sitten mietitään yrityksen kanssa, että mitkä olisi heille tarkoituksenmukaisimpia kanavia, että kuinka laajalti sitä työvoimaa haetaan koko Suomesta vai pelkästään tästä lähikunnista vai kenties jopa Suomen rajojen ulkopuolelta, että jos ei erityisosaajia löydy sitten lähempää. Ja sitten yksi sellainen tärkeä seikka tässä kohtaa on, että me ollaan löydetty oma paikkamme tässä yritysten ja muiden tahojen yhteyksien luomisessa ikään kuin törmäyttäjinä ja mätsääjinä, että kun paljon on työllisyystoimijoita, on lakisääteiset työllisyyspalvelut ja on kaupalliset henkilöstövuokrausyritykset ja on hankkeet ja kolmatta sektoria, niin kukaan yksin ei saa niin vaikuttavaa tulosta yhdessä yritysten kanssa tässä rekrytoinnissa kuin se, että yhdistetään voimat ja aina palvellaan kutakin yritystä juuri sen tarpeisiin mätsätyllä kokoonpanolla. Ja tästä esimerkkinä voisin kertoa, että vaikkapa sieviläinen yritys, joka tarvitsi ammattiosaajan, niin sen jälkeen kun oltiin sanotettu ja laadittu se työpaikkailmoitus eri kanaviin yhdessä toimitusjohtajan kanssa, niin sen jälkeen mietittiin, että mitkä muut tahot tähän kutsutaan niin, että saataisiin mahdollisimman paljon hyviä kandidaatteja. Sievi sattuu olemaan semmoisessa kohtaa, missä siinä lähellä niin kuin työssäkäyntialueeseen kuuluu 3 eri työllisyysaluetta. Siinä on vaikkapa Toholampi ja Kannus, ne on Keski-Pohjanmaan työllisyysalueilla. Sitten on tämä Ylivieska, Nivala, Kalajoki työllisyysalue. Olisi luontevaa tietysti mennä Nivalasta ja Ylivieskasta Sieviin töihin. Ja sitten vielä Raahen työllisyysalueelta Reisjärvi, Haapajärvi. Ja niinpä sitten yhdessä YKN, eli tämän Ylivieska, Kalajoki, Nivala työllisyysalueen kanssa käynnistettiin tälle yritykselle 3 eri työllisyysalueella työntekijöiden täsmähaku, eli semmoinen esittely, eli siellä työllisyyspalveluissa työnantajapalveluiden Laura Korhonen sitten yhdessä muiden työllisyysalueiden kollegoidensa kanssa niin lähti etsimään täsmästi juuri sille yritykselle työntekijöitä. No sen lisäksi otin yhteyttä Sanna Nurmesniemeltä, kysyin, että kenelle kannattaa soittaa. Otin yhteyttä Jeduun ja selvittelin sitä, että jos sen alan koulutuksessa olisi henkilöitä, jotka olisivat kiinnostuneita oppisopimuksesta. Kun monestihan on niin, että täällä on aivan huikeita yrityksiä, joilla on niin kuin joku tietty tarkka osaamisala. Ja tässäkin oli kyseessä sellainen, että koulusta ei kerta kaikkiaan valmistu juuri heille täsmällisesti niin kuin osaajia, vaan se loppukoulutus tapahtuu kuitenkin siellä työpaikalla. Niin lähdin selvittämään sitten Jedun kautta sitä, että löytyisikö sieltä kandidaatteja. Ja sen lisäksi otin yhteyttä muutamaan hankkeeseen, jotka keskittyy niin kuin työntekijöiden niin kuin tarjoamiseen työmarkkinoille. Niin tästä kaikesta kombosta Suomen laajuisesta hausta ja yhteistyökumppaneiden kanssa tehtävästä yhteistyöstä, niin siitä sitten tiedän, että löytyi useampia kandidaatteja ja se rekryprosessi on tällä hetkellä siellä vireillä.
Että tämä on se niin kuin tavallinen tapa, miten toimitaan. Lähdetään yrityksen tarpeista, kutsutaan tarvittavat yhteistyökumppanit ja tehdään kaikki ne toimet, mitkä edistää sitä rekrytointia ja tietysti kaikki maksutta. Yksi semmoinen näkökulma tähän rekrytointiin vielä, että mitä me toivottaisiin, mikä on viesti sen lisäksi, että yritykset kertoisivat, kuinka mahtavia työpaikkoja ne on, niin sen lisäksi niin toivottaisiin, että yritykset ennakoisivat rekrytointeja, koska eläköitymiset tiedetään yleensä hyvissä ajoin ja sitten kausivaihteluita jonkun verran voi ennakoida, että sitä paremmin saadaan yrityksiin osaavaa työvoimaa, mitä paremmin voidaan ennakoida näitä rekrytarpeita, koska joskus, niin kuin moni teistä tietää, niin saattaa kestää kuukausiakin jokin rekrytointiprosessi, koska niitä osaajia saatetaan tarvitse Suomen laajuisesti. Esimerkiksi Duunitorilla on semmoinen melkein 350 CNC-koneistajan paikkaa tällä hetkellä auki. Monilla alueilla samoista osaajista kilpaillaan. Voidaan varmaan mennä siihen seuraavaan diaan. Joo, tähän eli selvitettiin myös siinä kyselyssä koulutustarpeita ja oikeastaan yhteenvetona näistä kyselyyn osallistuneiden yritysten koulutustarpeista, niin voidaan todeta, että ne keskittyvät näihin lakisääteisiin korttikoulutuksiin. Niitä tarvitaan tietenkin säännöllisesti ja koko aika, mutta myös siis uusi teknologia, kun monethan meidän alueen yritykset on jo niin kuin korkeasti automatisoituja, niin tarvitaan uuden teknologian osaamista ja osaamisen päivittämistä ja myös sitten johtamiskoulutusta. Näihin tarpeisiin sitten pystyy yleensä parhaiten vastaamaan, että jos koulutuksen tarjoaja tarjoaa semmoista täsmäkoulutusta, ettei tarvitse työntekijän käydä koko tutkintoa, vaan esimerkiksi Jeduhan tarjoaa niin kuin, tutkinnon osia ja just semmoisia osia, mitä se yritys tarvitsee. Ja oppisopimus vaikuttaa olevan tämän kyselyn mukaan edelleen yritysten suosiossa, koska oppisopimuksessa on sekin hyvä puoli, että se henkilö sen lisäksi, että saa ammattipätevyyden, niin oppii juuri sen yrityksen sitä erityisosaamista siellä työpaikalla. Sitten tässä on tämä kohta työelämätaidot ja työhyvinvointi. Niin yksi semmoinen nosto tästä on se, että olen huomannut, että kun alueella on paljon mikro- ja pienyrityksiä, niin työn ohjaus johdolle, yleensä toimitusjohtajille, on ollut tosi kysyttyä. Ja tätä siis NIHAK on järjestänyt ja tämän hankkeen kautta. Ja työn ohjauksen tarve on todennäköisesti juuri siitä syystä suuri, että mikro- ja pienyrityksissä se sama henkilö, toimitusjohtaja, on se, joka on substanssiosaaja, on talousjohtaja, on henkilöstöjohtaja. Hänen harteillaan on kaikki sen yrityksen asiat. Ja on tosi tärkeää, että on paikkoja, jossa voi analyyttisesti ja tavoitteellisesti käydä niitä asioita läpi, pysähtyä hetkeksi sen äärelle, että ensinnäkin miten itse jaksaa ja sitten, että mihin suuntaan on menossa, puhua ääneen, miettiä ääneen asioita jonkun ulkopuolisen kanssa, tietenkin luottamuksellisesti. Niin se on ollut semmoinen, mistä on tullut paljon palautetta yrittäjiltä ja se on ollut yhä kysytympi toimintamuoto tässä hankkeessa. Ja sitten voidaan varmaan mennä seuraavaan diaan. Joo. Hetkinen.
Hypättiinkö me yksi yli? Joo, hypättiin yksi yli. Katsotaanko, mikä se siitä jäi. Se seuraava. Okei. Se seuraava, se 9. Joo, tämä. Aivan. Joo, no tästä ennakoidusti. Ei. Mä saatoin hypätä jostakin kyllä. vähän. Se oli semmoinen, missä puhuttiin näistä, että mitä työnantajat kokee, että on niitä pitovoimatekijöitä. Joo, eli mennään vähän järjestyksessä, eli tuo käytiin, tämä käytiin, ja entäpä tämä? Käytikö tämä läpi? Joo, käytiin. Joo. No entäs se seuraava, se 8? Ja sitten oli eläköityminen. Se eläköityminen. Mä voin palaa vaikka siihen, koska tämä liittyy pitovoimatekijöihin. Meillähän kysyttiin myös, koska siinä kyselyhaastattelussa haastateltiin yritysjohtoa ja kysyttiin heiltä sitä, että mitä he arvelevat, että on suurimpia pitovoimatekijöitä. Ja niitä pitovoimatekijöitä tuli 5 korostu siellä. Palkka, sitten hyvä työyhteisö, työilmapiiri, työn joustavuus ja sitten työn monipuolisuus. Sitten tarkastelin sitä muutama vuosi sitten tehtyä toista tutkimusta vasten, jossa kyseltiin työn tekijöiltä. Se oli tämmöinen suomalaisen työelämän tilatutkimus, jonka toteutti Great Place to Work ja Duunitori yhdessä. Siitä on semmoinen 3-4 vuotta, kun se julkistettiin. Siinä kysyttiin työntekijöiltä, että mitkä heidän mielestä on ne pitovoimatekijät suurimmat. Ja palkka oli myös siinä se ykkönen, ehdottomasti palkka. Ja se varmaan kertoo tästä taloustilanteen vaihtelusta ja ympäröivästä epävarmuudesta, että se palkka nousi kyllä ihan ykköseksi selkeästi. Ja sen lisäksi työntekijät kokivat, että arvostus ja sitten semmoinen oikeudenmukaisuus työpaikalla, niin ne on tosi tärkeitä. Että ehkä se menee tuohon työyhteisöasiaan, mitä työnantajat ajattelee, että työyhteisö on tärkeä, niin voi ajatella, että se on samansuuntaista. Ja sitten me ei tarkemmin niitä työnantajien sanoja sitä, että mitä he tarkoittaa työilmapiirillä tai joustavuudella, niin näin lyhyessä kyselytutkimuksessa ei niitä tarkemmin avattu, että mitä sinne sisältyy, mutta että sanoisin, että ne on varsin hyvin linjassa työntekijöille tehdyn tutkimuksen kanssa, että ainoa semmoinen nosto, minkä näiden kombosta nostasin, niin on se, että työntekijät kokevat, että hyvä työilmapiiri vaatii hyvää johtamista. Ja tästä johtamisesta ei ollut sitä ei mainittu tässä kyselytutkimuksessa, joka tehtiin työnantajille, niin kukaan ei nostanut esille hyvän johtamisen merkitystä. Ja olisikin älyttömän mielenkiintoista kuulla sitten teiltä, hyvät seminaariin osallistujat, että mistä se kertoo. Mutta se on semmoinen asia, joka on ihan hyvä nostaa esille, koska se vaikuttaa niin vahvasti työviihtyvyyteen ja siihen, että miten kokee omaa työtään arvostettavan ja työn merkityksellisyyteenkin tämä hyvä johtaminen, niin siksi nostin sen esille. Mutta muutoin tässä pitovoimatekijöissä tuli esille sellaiset aivan yleisinhimilliset, universaalit psykologiset asiat, jotka niin kuin vaikuttaa kaikkialla työviihtyvyyteen. Se, että ihminen kokee mahdollisimman paljon autonomiaa siinä, että pystyy vaikuttaa siihen omaan työhönsä ja sitten toisaalta, että hän pystyy antamaan niin kuin hyvän panoksen, semmoinen pystyvyyden kokemus. Ja sitten toisaalta just se, mikä varmaan tulee sanotetuksi työilmapiirinä monesti
mutta että siellä taustalla on se tarve kokea yhteenkuuluvuutta, tarve kuulua johonkin porukkaan. Mä ajattelen, että näitä asioita voidaan nostaa myöhemminkin tulevaisuudessa esille siinä vaiheessa, kun tämän alueen yritykset joutuvat entistä enemmän kilpailemaan työvoimasta, niin sittenhän just tämmöiset pitovoimatekijät, niin ne korostuu. Mutta että näistä voidaan järjestää sitten yrityksille koulutuksia ja käydä läpi sitä, että millaisia vahvuuksia heillä on ja sitten toisaalta, että mitä olisi hyvä vahvistaa sen pitovoiman ylläpitämiseksi ja kasvattamiseksi. Eipä oikeastaan muuta tästä näin. Mä annan puheenvuoron Tonille ja tietysti mielellään sitten lopuksi vastaan kysymyksiin, jos näistä nousi jotakin. Kiitos, kun jaksoitte kuunnella. Joo, kiitoksia Kristiina. Niin katsotaan vielä lyhyt yhteenveto, eli mitä me nyt sitten kyselystä opittiin. Eli yrityksillä on valmiutta palkata ulkomaista työvoimaa. Se on, niin kuin valmius on kasvanut nyt merkittävästi viime vuosina. Sitten yrityksillä on voimakkaita rekrytointitarpeita ja toisaalta niin apu niin siihen rekrytointiin olisi niin kuin tervetullutta. Ja sitten tämä kotimaisen työvoiman saatavuus on niin kuin ajoittain haaste. Sitten siellä on myös tämä nuorten työelämätaidot noussut tämmöisenä huolenaiheena yrittäjillä. Ja sitten niin koulutustarjonnan markkinointi alueella, niin se koetaan aika heikoksi ja yrittäjät toivoisivat, että oppilaitokset panostaisivat enemmän jatkossa niin kuin käytännön osaamiseen ja tähän yritysten kanssa tehtävän yhteistyöhön. Ja sitten tämä eläköitymisasia, eli se vaikuttaa nyt jo yli puoleen yrityksistä. Toki se aina vaikuttaa jonkun verran, mutta ehkä se nyt on tässä vuosien varrella, niin kuin tämä meidän ikärakennekin Suomessa vähän menee tiettyyn suuntaan koko ajan, niin se niin kuin ehkä tuo eläköitymisen vaikutus niin kuin korostuu pikkuhiljaa yhä enemmän ja enemmän. Eli kaiken kaikkiaan summa summarum, että alueen yrityksillä on halu kasvaa ja kasvua tavoitellaan investointien kautta ja markkinoinnin ja uusien markkinoiden kautta. Mutta tämä on kaiken kaikkiaan ajattelen, että tämä on positiivinen haaste, että tässä ollaan varmasti monellakin tavalla niin kuin kasvun kynnyksellä alueella, että meillä on paljon metallituoteteollisuutta, rakennustuoteteollisuutta, uusia alojakin on niin kuin tavallaan, tai tietyt alat ovat nyt niin kuin kasvussa, niin kuin sitten jos ajatellaan metallituoteteollisuuden puolellakin, niin tuo puolustusvälineteollisuus on nyt semmoinen, joka on vetänyt, vaikka muu maailmantaloudellinen tilanne on vähän ollut matalasuhdanteinen, niin monet yritykset on siitä saanut kasvua ja se ei ole ainakaan näköpiirissä sen markkinan niin kuin väheneminen lähivuosina ja varmaan sitten kun markkina piristyy muuten, niin sitten kaiken kaikkiaan niin kuin valmistavat yritykset niin lähtee vielä kovempaan kasvuun ja sitten tietenkin tämä toinen tukijalka meidän alueella, tämä rakennustuoteteollisuus, niin se nyt on ollut tietenkin pitkään semmoisessa vähän selviytymismoodissa, mutta sitten kun rakentaminen lähtee liikenteeseen, niin se kyllä vaikuttaa varmasti meidän alueella merkittävästi sitten taas tähän kasvuun ja työvoiman saantihaasteisiin. Ja sitten meillä on rakentumassa sitten kolmantena niin kuin tämä energiatukijalka ja nämä uudet investoinnit, jotka on tulossa alueelle, niin se tuo vielä sitten oman kasvupyrähyksen alueelle. Eli ollaan ehkä semmoisen kasvun kynnyksellä, voisi näin niin kuin ennustaa. Mutta tässä niin pyydettiin Anna Kotamäkiä Keski-Pohjanmaan yrittäjistä kommentoimaan näitä meidän tuloksia ensimmäisenä ja sitten avataan keskustelu, sitten saa esittää kommentteja ja kysymyksiä, mutta ensimmäiseksi niin annan puheenvuoron Annalle, ole hyvä. Kiitos paljon. Tämä oli tosi mielenkiintoista. Kuuletteko te ihan hyvin?
Joo. Hyvä. Joo, tämä oli tosi mielenkiintoinen tutkimus ja mun mielestä on äärimmäisen hienoa, että teette tavallaan niin kuin semmoista työtä siltä osin, että selvitetään yritysten tarpeita, koska se on ehkä se ainoa aito oikea tapa niin kuin kehittää toimintaa ja palvella yrityksiä. Tässä oli meillähän julkaistiin nyt helmikuussa PK-barometri valtakunnallisesti ja kaivoin tuossa niin kuin Keski-Pohjanmaan yrittäjien toimialueen tulokset esille ja sinänsähän tämä niin kuin tuki hyvin vahvasti sitä samaa, mikä meillä niin kuin koko toimialueella on, että tavallaan suhdannenäkymä tietysti on pikkasen heikentynyt viime syksystä. Viime syksynähän oltiin valtakunnallisesti paras, mutta silti arviot työllisyyden ja liikevaihdon kehityksestä on positiivisia niin kuin koko Keski-Pohjanmaan yrittäjien alueella. Ja nyt jos verrataan se, mikä tässä niin kuin mulla pisti silmään erityisesti tässä, niin on se, että meillä Keski-Pohjanmaan yrittäjien tässä PK-barometrissa jopa 21% vastanneista yrityksistä, 21% vastanneista yrityksistä koki tarvetta sopeuttaa, eli se meillä alueellisesti nähtiin se isompana se osuus, joka vähentäisi väkeä, että tässä teidän tuloksissa sitten näkyy selkeästi tämä, että yritykset panostaa siihen kasvuun vielä niin kuin rohkeammin, jos me verrataan niin kuin koko meidän toimialuetta. Ja työvoiman saatavuudestahan kaikki tällä alueella me enemmän tai vähemmän ollaan siitä huolissaan yrittäjät ja yritykset ja tässä ehkä itse haastaisin niin kuin rohkeasti ajattelemaan, että me rohkeammin kilpailtaisiin myös siitä maassamuutosta ja siitä kotimaisesta työvoimasta, että jos mietitään Nihakinkin toimialuetta, niin siinä on paljon semmoisia vetovoimatekijöitä kuitenkin olemassa, millä niin kuin voidaan kilpailla ihan valtakunnallisesti myös niin kuin kotimaisesta työvoimasta. Ja se on mun mielestä on kuitenkin niin kuin mahtavaa se, että entistä enemmän niin kuin yritykset ottaa positiivisesti myös ulkolaista työvoimaa vastaan, koska itsekin tiedän sen omassa siivousfirmassa. Meillä oli 7 eri kansallisuutta ja 3 eri kieltä loppuviimein. Ja siellä on todella paljon potentiaalia ja hyvää työvoimaa saatavilla, että sitä ei tarvitse arastella. Ja se, että siihen saa Nihakilta myös sen niin kuin tuen ja avun siihenkin niin on äärimmäisen tärkeää. Siellä nousi tietysti nämä, mistä puhuttiin tästä yrittäjien eläköitymisestä myös, ja tämähän on iso tietysti kysymys meille, ja sitä varten myös meilläkin on omistajanvaihdoshanke käsillä, ja tietyllä tavalla se, mikä on ehkä positiivisestikin yllättänyt nyt, kun ollaan tehty tämän hankkeen puitteissa oppilaitosyhteistyötä, niin me oltiin esimerkiksi 2 kurssilla opiskelijoille puhumassa omistajanvaihdoksista ja yrityksistä, niin toisella kurssilla 40 oppilaasta 38 ilmoitti olevansa ensisijaisesti yrittäjyydestä kiinnostunut, ja näistä kukaan ei ollut aikaisemmin ajatellut, että voisi yrittäjyyden aloittaa ostamalla yrityksen. Ja tämä on tietysti semmoinen, niin kuin mä ajattelen, että me voitaisiin niin kuin kehittämisen tarve siinä yhteistyössä, niin kuin mä ajattelen, että niin kehitysyhtiöiden kuin yrittäjienkin näkövinkkelistä, että lähdetään niin kuin ikään kuin rohkeammin ajattelemaan myös sitä eläköitymisen vaihtoehtona sitä, että se yritys myydään eteenpäin ja sitä kautta saadaan sitä osaamista. Ja tietysti tässä tietysti on laaja kirjo myös niin oppilaitosyhteistyötä kuin sitten ylipäätäänkin tavallaan sen yhteistyön syventämisen saralla, että saadaan sitä sille yritykselle jatkuvuutta, mutta myös sitä työvoimaa. Se ehkä, mikä tässä tutkimustuloksessa olisi ollut vielä mielenkiintoista kuulla niin kuin lisänä,
niin meiltähän on paljon puhuttanut yritysten rahoitustilanne ja tavallaan se, että missä määrin yritykset kokee sen olevan kasvun esteenä. Se, mistä me tietysti kovasti iloitaan, on se, että kasvuhalukkuutta on ja halutaan investoida ja halutaan työllistää, mutta se, että missä määrin sitten onko jotain edellytyksiä, mitkä estää tai tavallaan, että onko jotain sellaisia esteitä, mitkä olisi niin kuin poistettavissa sille muuta kuin, no taloustilannehan on vähän tämmöinen niin kuin iso jossa, koska tällä hetkellä nyt ehkä vaikuttaa siltä, että me ollaan edelleen semmoisessa odotustilassa, että odotetaan, että tämä suhdanne kääntyy ja odotetaan, että jotain tapahtuu, joka ikään kuin sysää sitä. Kauheasti kaikki odottaa kasvua, mutta tavallaan se, että me saataisiin sitä aikaiseksi, niin sehän on tietysti niin kuin monen tekijän summa ja siihen ei yritykset yksistään pysty vaikuttamaan. Erityisesti jos esimerkiksi sille kasvulle ei saa tukea ja rahoitusta ja investointipäätöksiä sitä kautta niin kuin maaliin. Mutta tässä ehkä sellaiset muutamat mun huomiot, mitä tässä tuli, ja totta kai mielelläni kuulen ja niin kuin ikään kuin keskustelun pohjaksi ja avaukseksi. Joo, kiitoksia Anna. Joo, tuossa oli hyvä vinkki kyllä, että ehkä meidän pitää sitten vielä niitä kasvun esteitä ensi kerralla kartoittaa vielä tarkemmin, ja varmasti tuo rahoituskuvio on aina niin kuin kysymys joka kerta, kun investoidaan ja mietitään niin kuin yrityksen kehittämistä. Ja toki meillä onneksi on semmoinen niin kuin tilanne, että ollaan pystytty hyödyntämään aika paljon näitä tukia meidän alueella, mutta kaikesta huolimatta niin se rahoitus on niin kuin, vuosi vuodelta vähän hankaloitunut ja sitten just nämä omistajanvaihdokset, niin kun, jos ostetaan yritys, niin miten siinä esimerkiksi se uusi yrittäjä saa sitten rahoituksen sille ostettavalle yritykselle ja sehän on ollut aina vähän semmoinen lopulta se joka ratkaisee sen asian, että toteutuuko se omistajavaihdos vai ei. Ja tuo oli hyvä pointti, mitä nostit esille, että tuosta niin kuin maan sisäinen muutto ja kilpailu myös niin kotimaisesta työvoimasta, että siinä minusta on sama lääke yhtä lailla mitä ulkolaisen työvoimankin osalta, että mä uskon, että kun on hyviä työpaikkoja tarjolla, niin varmasti niin hyvin pitkälle markkinaehtoisesti saadaan niin rekrytointifirmojen kautta niin työntekijöitä, mutta keskeistä on se, että saadaanko me kuinka hyvin ne perheet tulemaan alueelle, oli ne sitten ulkomailta tai muualta Suomesta tulevia ja kuinka ne asettautuu ja pysyy alueella sitten, niin siinä niin on sitten yhteispeliä meidän alueen kaupunkien ja kuntien kanssa, että kuinka niin kuin miellyttäviä nämä meidän paikat on asua ja elää noin niin kuin muuten, ja siihen kyllä on viime vuosina aika moni kunta herännyt ja alkanut panostaa entistä enemmän, ja siitä voisi sanoa, että niin kuin on selkeästi jo positiivisia vaikutuksia, että on harrastusmahdollisuuksiin satsattu ja alettu sitten rakentaa myös uusia niin kuin asuntoja, joka on niin myös semmoinen, niin että nykyään pitää kuitenkin olla laadukasta asuntoa tarjolla, jotta voi sitä ajatella niin asuvassa alueella pitempään. Ja nämä tämmöiset tekijät niin nousee aika niin keskeisen tai myös keskusteluun nykyään, kun puhutaan näistä uusista investoinnista, joita on tulossa alueelle. Eli nyt kun paljon uutisoitu monenlaisista miljoonahankkeista, joita nyt suunnitellaan alueelle, oli se sitten tuulipuistoa tai biokaasulaitosta tai vedyntuotantoa tai energia-akkuvarastoja tai aurinkopuistoja, mitä meillä nyt on, niin kuin melkein joka viikko tulee joku iso julkistus niin meidän alueelle ja osassa rakentaminen lähtee jo ensi kesänä liikenteeseen ja osassa on valmistelut lähtee liikenteeseen ja se toteutusvaihe tulee ehkä 5 vuoden päästä, mutta joka tapauksessa niin näitä on niin pikkuhiljaa niin alkamassa tulemaan tämmöisiä isompiakin investointeja, niin kyllä nämä aika pitkälle ulkolaisia investointeja, niin siellä he
nämä hankekehittäjät ja nämä investorit siellä takana niin kysyy, että löytyykö alueelta työvoimaa. Ja se on niin semmoinen, ja tavallaan, ja nimenomaan se, että onko se semmoista alueellista työvoimaa vai onko se semmoista, joka kulkee kauempaa. Että sitten muualla Suomessa on jo havaittu, että on muutamia tämmöisiä niin kuin hankkeita, jotka on jo toteutunut, mutta että kaikki työntekijät kulkee niin kuin kaukaa töissä ja se nähdään niin kuin riskiksi. Että tavallaan se alueen elinvoimaisuus niin kuin näiden tämmöisten investointien saamiseksi niin on kuitenkin aika merkittävä tekijä. Että siinä mielessä mä sanoisin, että me ollaan aika hyvässä asemassa vielä meidän alueella, mutta sitä pitää huolta.